Noin, mennään Helsinki-Vantaan lentoasemalle näköalatasanteelle. Tosi se ulko-ovi sinne tasanteelle on kiinni, mutta siihen sisätiloihin pääsee. Mä näytän tällä videolla, miten sinne pääsee helposti, jos liikkuu omalla autolla. Mä tykkään itse ajaa tonne P5, se on lähellä uutta terminaalia ja myös sitä näköalatasannetta. Tuolla uusi terminaali, näköalatasanne on tossa. Tässä on skandikki ja pikapassien noutopaikka. 2 minuuttia kävellä. Mennään tänne ylös.